Niin, tässä on tämä, tuossa on otettu huomioon se perinne, niin kuin, mikä on ollut täällä. Jussi selostaa tuulilauta ja ikkunan puitteita. Otsilauvan tuo leikkaukset. Niin siinä on tämä atra, on niin kuin tässä tämä kärki, tämä viisi saarvaa. Sitten on tässä seuraavaan sitten niin kuin rukin lapa, se sitä symboloi. Ja sitten tuossa tuo suurempi reikä ja tuo renkas, niin se on päivän kehre. Niin kuin ilmentää tätä valomaailmaa. Sitten siinä on tuota huhmar. Siinähän sitä survotti niitä petäjiä tai kalaruotia, minkä mitään. Ja sitten tuossa on sinne välillä tuo harjalla mennessä sitten tämmöinen vaan niin kuin koristekuvio vain. Varsinaisesti, että sille ei sen kummempaa symbolia ole, vaan sitten on tuota, siinä se päälaata, mikä on tuossa liitoksessa, niin se on kala. Siinä on se kuvio, se on sen ihan selvästi huomaa, kun katsoo tuota loitompaa, että se on ihan kalan malli. Ja sitten nämä on sitten nämä ikkunan nämä vuorilaavat ja nämä, niin tässä on omaa ajatusta sitten. Siihen myöskin liittyy luontoon, niin kuin se kokko lenti koilta ilman ja sitä tässä Kalevalassakin mainitaan, niin tuota, tämä kuvio tuossa tuo niin kuin kotkan nokka ja silmä ja tuossa sivulaavassa. Ja tässä ei ole tässä alalaavan päässä sitten sitä viittä sakaraa, niin kuin se pitäisi olla, niin siinä on neljä, että koska se kotkan siihen pyrstöä sitten sopiva päätä.